me ollaan nyt Prismassa ja kello on 9. Ja täällä on aika vähän porukkaa. Prisma. Joo, täällä on kyllä aika vähän porukkaa, jos te sitä ihmettelette. Ja täällä on mun veli katsomassa NR 17, mikä meillä on, mutta me saadaan maanantaina Pleikka 4. Välillä. Joo, mä voisin ottaa vähän kahvia, Mokkamaster. Ihan sama. Ja me mennään syyslomalla, tulevana syyslomalla laivalle. Sinne tulee Mikael. Sanoit, me ollaan 2 päivää. Ollaan 2 päivää. Ja sinne tulee se Mikael, joka on ollut meidän videoissa. Ja tämän minun veljeni. Tai meidän 4 serkkua. Ja se, eli 5. Ja me ollaan kaikki samassa huoneessa. Voi olla illat aika hurjia. Hän katsoo nyt reppuja. Joo, ja hänellä on tommonen reppu. Ihan sama. Nyt niin, eli on aika hurjia öitä meillä. Ja me lopetan. Hän on tossa. Niin, tulee aika hurjat yöt olemaan. Me kuvataan, me aiottiin siellä on eri kelloaika kuin täällä. Niin. Mä oon sentään läski, niin mä en jaksa juosta. Niin. Eli takaa. Mikaelille terveisiä. Tässä videossa me ollaan Prismassa. Joo, mä kyllä kerron jo. Ihan sama. Joo. Tän läskin lempilimpsa pitää näyttää. Saa huomenna niinku se Pleikka 4. Myyjät. Hansikka hiljaa! Niin, Mikaelle terveisiä tässä videossa. Niin. Minä en ota yhtään mitään juomista. Eiks tässä oo ananas? Onko tässä ollut? Mä voin näyttää tän lempijuoman. Ananasjuoma. Ja Joo, mä. Niin, Mikaelle terveisiä. Mä oon nyt sanonut sen 3 kertaa. Jopa 100 kohta. Niin. Mitä? Muitasiko? Tuo on aika outo tuo mun veli. Niin. Siellähän se on. Ja Janne varmaan, kuka kans katsoo tätä, terveisiä. Hänen nähtiin juuri lentopallossa. Joo, se Janne. Minun muistaakseni tämän kanavan kaikki, ketkä oli Mikael, minä, yksi Aleksi Plomerus, Janne Plomerus ja en muista sitä yhtään. Mulla on tän hetkellä. Niin. Ja sitten on yksi Mikael, tai te tunnette sen kyllä. Hei, käyt säkin hakee limsan? En mä käy. Okei. Niin me valkois käppäillään Ei täällä. nyt mennä kuitenkaan, ettei me eksitä, kun tää on iso kauppa. Mulla ei oo puhelimessa virtaa. No mulla kuule on. Ihan sama. Käännytään. Kato, tää Umpikujaa. ei tää pelkää, mutta tää häpeää, että hänen vanhemmat ei näe, mitä hän tekee ja silleen. Joo, ihan sama. Ei lauantai makkaraa. Joo, läskipussu. Niin. Parasta just nyt. Niin, Mikaelle terveisiä. Tää on vaan joku ihme video, Prisma-video. Ja otsikko on Prismassa. Prismassa sekoilua. Tää ihmeessä Prismassa kannustetaan. Tuossa on näitä läski-ihminen. Lopeta. Nyt käännetään tänne. Joo, ootas, mä katson vähän akuankkaa. Kuinka TP? Ei tää tässä odoteta.